Selventääkseni kavereiden merkitystä, kerron seuraavan tarinan, ja sen tarinan päähenkilö on vesipumppu. Vesipumppu, joita monen vanhan maatalon pihalta vielä löytyy. Se semmoinen, missä on pitkä kampi, josta pitää joskus tavattoman kauan painaa ennen kuin sieltä tulee vettä. Kun sinä käyt semmoiseen urakkaan, ota kaveri mukaan. Kun sinä väsyt, kaveri jatkaa. Koskaan et voi tietää, olisiko jo seuraavalla pumppauksella tullut vettä. Etkä saakkaa tietää, jos lopetat kesken, koska kaikki siihen asti tekemäsi työ, eli putkessa ylöspäin noussut vesi, valuu lopettaisesi kaikki takaisin ja pitää taas aloittaa alusta. Tässä on kavereiden merkitys siinä. Ota heitä mukaan, minne olet menossa, jakakaa tehtävät, tukekaa toisiaan.